Jala! No! Ootko ready? Me ollaan ready! Jarno, varo ettei se mopo tuu sun päälle. Joo, mä menen vähän taaksepäin. Vittu, nopeeta nyt. Tää vaara. No. Olisiko mun pitänyt pistää niinku se kypärä päähän? Se tulee varmaan ihan just. Jalka on poikki! Jalka on poikki! Jalka on ihan vinossa! Ai vittu, nyt on jalka ihan vinossa! Jarppi, soita ambulanssi! Sai! Jarppi, apua! Soittakaa ambulanssi! Jalka on ihan vinossa! Ai perhana viekään, kun piti tulla tuolla lailla alas! Ai! Ai vittu! Pystyykö? Ai kato, se on ihan poikki! Ai! Jarppi! Nyt vaan kestät. Sä oot hengessä, ei mitään. Rautakallen ambulanssi. Ja vauhdilla! Täällä on avomurtuma! Avomurtuma, nilkka! Tää on paha. Tarvii apua, et saa nostettua verran. Ei pysty yhtään liikaa. Ei mitään pysty. Joo. Tuu Jarno. Niin. No nyt pistänyt äkkiä jo. Vittu. Oi risto. Nyt tosi nopeeta. Hope, pistää tulemaan. Miltä tuntuu? Älä ajattele sitä. Se ei käynyt pahin. Hyvin meni. Sä oot hengissä. Hengitä rauhallisesti. Mä itse mennyt muna-asentoon. Mä en tiedä olisiko välttynyt tuolta, jos olis mennyt. Hengitä rauhallisesti. Eihän muita oo. Ei kai. Koska se saattaa ihan hyvin. Viedä kivun pois. Niin. Ei oo, kun se vaan. Verta ei voida ainakaan, mutta on tosi paha. Kuvannut, jos sieltä näkyy luumahalla joskus nähdä. Sieltä näkyy. Ai saat. Mutta älä. En sano rumia. Älä ajattele sitä. Koska toi oli oikeesti vitsi, se oli villin näköinen. Sekä ei lentänyt tarpeeksi pitkään. Eikö se tuli mopon päälle alas? En mä tiedä mihinkä se iski. Mopon päälle. Iskikö se jalkamopo? Mutta se oli tosi onnekas, se olisi tuntunut selkä edellä siihen mopoon, kun tulit suoraan samaan kohtaan alas. Mut tiedätkö mitä? Mun poijusysteemi ei toiminut, se on tuolla pohjassa. Se ei nyt mua paljon kiinnosta. Tiedättekö, että sattuu ihan sairaasti. Sattuu varmasti. Kiva nousta pintaan, kun huomaa, että jalka on aivan vinossa. Se tulee sieltä ihan. Sanoiko ne mitä kannattaisi tehdä? Ei sen vähän saa ylös nostaa ja niin päin pois, mutta Siis jalka. Niin, ei jalka. oikein viitti, kun se lepää tossa nyt. Niin kuin ettei mene enää pahaa. Hei, menkää tonne joku vastaan viisaan, koska jos ne tulee speedway-radalle, niin ei heti osaa tänne. Hei Jukka, kuvaaksa mä käyn Käyttäkö jatkat mitä? Sori, mutta tää on loppunut. Tää oli meitsin viimeinen Dudsonin juttu. Ei enää ikinä. Tää riitti. Vittu. Kuvaaks? Kuva. Ei se mitään, älä välitä tästä. Ei kannata kuvata. Nimittäin äiskä sanoi, että koska te lopetatte ennen kuin jollekin sattuu jotain. Joo. Nyt se kävi.
Eihän avomurtumassa kestää ihan hullunkaan parantaakin. Pari kuukautta. Sattuu ihan tärkeästi. En tiedä. Sattuu ihan sairaasti.